Neljäs lähtö avaa päivän duon on Totenalosen kolmas kohderyhmä elämäversille 2100 metriä pois numerot 2 Rusty Ruffle ja 5 Cash Guy. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 6 Aqua Solenoid vahvasti liikkeelle hakee johtopaikan johtavan kantaan 3 Morning Workout, 4 Global Offspring pakittaa 3. sisälle, 4 sisällä 7 Victoria Garrett, 5 sisällä 1 High Hopes, tätä seuraa 9 Treasure Me ja porukan hännille 8 Jenna Jazz. Jonossa mennään takaisin suoralle. Neljässä lähdössä Totonellisen kolmannessa kohteessa ja duon avauksessa 6 Aqua Solenoid kärki paikalla, mutta nyt jo 3 Morning Workouta haastamaan sitä ja Aqua Solenoid vastaa. Sami Sander perä antaa kuitenkin periksi. Näin Morning Workout hakee kärkipaikan 16.5 on avaus puolikkaan väliaika. 6 Aqua Solenoid nyt johtavan kannalla, 4 Global Offspring kolmas sisällä. Sitä seuraa 7 Victoria Carretolana takakaarteessa 1400 metriä matkaa maaliin. 5. jonossa 1 High Hopes, 6. 9 Treasure Me ja viimeisenä 8 Jenna Jazz. 1250 metriä matkaa maaliin ja edelleen jonossa sopuisasti mennään. Kärjessä jatkaa 3 Morning Workout on Totonelipelinne suosikki. Takanaan 6 Aqua Solenoid, 4 Global Offspring ravaa 3. sisällä ja 1000 metriä mennään aikaan 18,5 toinen puolikas, maltillisesti 20,5 vauhtinen. Viimeinen kierros käynnistyy ja toista rataa etenee 8 Jenna Jazz kohti kärkeä saa peränsä numeron 9 Treasure Me. Tallikarretta karrutaan ja 900 metriä matkaa maaliin. 3 Morning Workout johtaa 6. Aqua Solenoid seuraa, ei enää vaan kääntää johtava rinnalle. Näin 4 Global Offspring etenee johtavan kantaan. 8 Jenna Jazz nyt toisessa ulkona, 3 sisällä 7 Victoria Garrett, 4 sisällä 1 High Hopes ja 3 ulkona 9 Treasure Me. Takasuoraan kaadetaan ja 6 Aqua Solenoid haastaa nyt numeroa 3 Morning Workout ja tälle 2.3 puolikkaan väliajaksi saadaan 22,5. Erittäin maltillinen edellinen kierros ja lähdetään viimeiselle 500 metrille ja vauhti selkeästi kiihtyy. 3 Morning Workout on kärjessä, 6 Aqua Solenoid haastaa, 4 Global Offspring seuraa tätä 2, 8 Jenna Jazz on toisessa ulkona, pussittaa vielä numeroa 4 Global Offspring, sille ei ole tilaa tulla kiriin. Kärjessä jatkaa 3 Morning Workout. Sen rinnalla haastaa 6 Aqua Solenoid. Nyt pääsee toiselle kääntämään 4 Global Offspring. Loppusuoraan tullaan 3 Morning Workout 6. Aqua Solenoid rintarinnan. Niin Aqua Solenoid saa yliotteen kun 100 metriä matkaa maaliin. Ulkoa vielä 4 Global Offspring. Se kirii hyvin ja kirii. Kakkoseksi, kolmanneksi 3 Morning Workout. Ykkönen on 6 Aqua Solenoid. Viimeiset 500 metriä 15,0.